Video on kahdessa osassa. Tämä on 11a. Tässä osassa pyöritään siellä täällä, mutta mukana on kaksi uutta asiaa. Lavastus ja Tatu Siivosen haastattelu. Aloitamme jälkimmäisestä. Tatu on erittäin kokenut tekijä. Vuodesta 1995 hän on näytellyt teatterissa freelancerina, esiintynyt elokuvissa ja tehnyt pitkään musiikkiteatteriakin. Kiinnitin heti huomiota hänen muhkeaan lauluääneensä. Mulle tähän juttuun lähteminen oli siinä mielessä helppoa siinä vaiheessa, kun mä tiesin, että ketä tulee näyttelijäkavereiksi. Ja että luotto hyvin kollegoihin niin kuin oli hyvä ja on edelleen hyvä. Ja nykyisin oikeastaan haluaa tietää, että kenen kanssa tekee töitä. Niin, ja sitten, että mielenkiintoinen aihe, okei, että 20-luvun Helsinkiä ja sitten tästä on tehty hyvä kirja, niin kuin sarja, niin mielenkiintoista pureutua siihen. Ja sitten tietysti musiikki kiinnostaa ja tämä on ensimmäistä kertaa, kun mä Jukka Nykäsen kanssa teen hänen musiikkiansa ja olen todella niin kuin iloinen tästä musiikista, että tämä on kyllä törkeä hyvää. Ja sitten meillä on loistava kapellimestari vielä kaiken lisäksi, Marko Hilpo, että hänkin on mulle uusi tuttavuus. Niin tässä on kyllä niin kuin, ja Reetta Ristimäki ohjaamassa, niin kanssa mahtavaa ensimmäistä kertaa Reetan ohjauksessa, Reetakaan ollaan näytelty kyllä. Ja näin pois, että se on niin kuin huippuporukka. Ja toi miljöö, missä me tehdään Aleksanterin teatteriin, niin tähän sopii sinne kuin nenä päähän. Okay. Tässä on kolme eri roolia, niin tietysti niille aina miettii, että mikä sen tarkoitus on itse siinä musikaalissa tai näytelmässä. Että kuinka paljon siitä tarvii tietää niin kuin katsojien ja mä koen vähän, että nämä tämmöiset pikkuroolit on niin kuin mausteita sitten tavallaan viemään tässä jutussa niin kuin tätä Björkin tarinaa eteenpäin, tukemassa sitä Björkin tarinaa. Mutta oma niin kuin lähestyminen rooleihin on kyllä, niin kuin, että ehkä varmaan miettii, että tuleeko jotain mielikuvia, kuka voisi olla sen tyyppi. Ja sitä kautta ja sitten sit varmaan niinku semmoinen, että sit mä kyllä aika paljon räiskin menemään, että ehkä enemmänkin mulla semmoinen tapa, että räiskin menemään ja sit sitä niinku pyrkii putsaamaan niinku jollain lailla, että se ajatus menee ehkä sitä kautta niinku johonkin suuntaan ja ehkä uskaltaa ottaa sitä kautta enemmän riskejä. No, tää on siinä mielessä hauska. Me tehdään tää samanaikaisuus, että mä oon Hämeenlinnan teatterissa niin tekemässä kahvimustana dekkaria. Hercule Hercule Poirot, niin kuin tämmöistä ensimmäistä näytelmää. Ja mä olen siinä yksi epäilyistä. Se on tällä hetkellä sitä vielä esitetään 4 kertaa. Ja sitä on vedetty täysille saleille, että dekkarit kyllä niin kuin vetää porukkaa katsomoihin, että se on. Ja niitä dekkareita ylipäätään ei ole hirveästi esitetty viime vuosina ja nyt taas on näkynyt, että niitä on tullut ja ihmisiä kyllä yllättävän hyvin käy katsomassa. Onneksi niin. Sitten on kesäteatteria Lappeenrantaan. Mennään tekemään Olen suomalainen, Kari Tapion tämmönen elämästä kertova juttu. Sitten on tekemässä semmoista omaa monologijuttua, missä on 3 muusikkoa. Eli ei niinkään monologi, onneksi. En niin monologin ystävä ole. Mutta tuli semmoinen juttu, että tämä on pakko tehdä. Niin semmoinen kuin Heikki Turusen tekstit kaikki. Ja Kai Chydenius on säveltänyt siihen 10 laulua. Ja Eeppi Ursin on sovittanut ne laulut.
ja niin tämmöinen juttu kuin Hämärätunnin Romeo, ballaadi ennen lähtöä. Ne on nyt nämä tulevat. Maanantaina saatiin esimakua kulisseista. Koska musikaalissa liikutaan ympäri Helsinkiä, katunäkymät oli luontevaa rakentaa isoista kankaista, joille heijastetaan kuvia. Niiden lisäksi käytetään liikkuvia ja kiinteitä lavasteita ja valoefektejä. Päivä alkoi ongelmakohtien analyysilla. Koko työryhmä osallistuu aktiivisesti kohtausten työstämiseen. Sitten siirryttiin Hygelin ympärille. Oli opeteltava vielä yksi uusi stemma. Se on muunnelma Björkin soolonumerosta toisessa näytöksessä. Ja näin komeasti kajahtaa sen loppu. Tämän jälkeen alettiin harjoittaa kohtauksia. Kohtauksessa 2 esiintyy Ilotalon emäntä Kreetta Nurmi, jota odottaa kauhea kohtalo. Hän erehtyy varastamaan väärältä henkilöltä. Kohtausta Lisbetin luona harjoitetaan ties kuinka monetta kertaa, mutta se onkin monella tapaa mutkikas. Henkilöt näyttävät paljon, mutta myös salaavat paljon. Olisipa maailma yhtä kaunis. Miksei se olisi? Niin. On kaikenlaista pahaa. Mutta sinun ei tarvitse välittää siitä. Miten kaunis oli se keväinen aamu ja kaunis haaveemme jostain, joka tuntui olevan lähellä. Hyvää päivää, Lisbeth. Joo. Filip, hyvää päivää. Minä pidän marssimusiikista. Se on reipasta ja valaa mieliin voimaa ja rohkeutta. Marssimusiikista. Tietenkin täytyy puolustautua, jos joutuu hyökkäyksen kohteeksi. Mutta jos kaikki ymmärtäisivät, että sotiminen on hulluutta, niin kukaan ei hyökkäisi. Tuollainen on pelkurien unelmointi. Kohtauksissa 5. Björk teki tiedusteluretken kallioon. Herra Björk, mä en ensin hiffannut, että se olette te. Täytyy näyttää ihan oikealta kallion kundilta ja vähän roistolta. Kiitos kaikesta työstä. Ei muuta kuin sitten matkaamaan. Onks ihan vissikas, ettei te halua mua pöliin? On! Tarjan yksi. Vartuin täällä pienellä 4-4 linjalla. Ohjaaja Reetta Ristimäki seurasi katsomossa näyttelijöiden työtä käsikirjoitus edessään. Kohtaus 8. on temaattisesti musikaalin keskus. No mä tietty mä. Yrittikö sinne lempata teet sköneen? Aaaaah! No ei sköneen. Niin kai. Minä haisen kamalalle. No ootte sentäs hengissä. Niin. Anna minun selittää. Se ei ole tarpeen. Filip, tahdon poistaa tämän. Me ollaan pahoja ja laiskoja ja sen takia meillä ei ole fyrkkaa. No eihän se niin mene. Ei, mutta ei ne tule ja katso, mitä me ollaan ja miten me eletään. Kohtaus 10 keventää hiukan tunnelmaa. Siinä pohditaan naisen olemusta. Nainen. Hän tahtoo soturin. Nainen. Hän tahtoo gentlemanin. Hän tahtoo, että mies on vielä.
miesten mies! Seuraavaksi mennään salakapakkaan. Näyttelijät irroittelivat oikein kunnolla ja kuvaajalta pääsi röhönauru. Missä meillä Björk on? Björk, tule tänne meidän kanssa. Hei! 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 Täältä saa mitä me halutaan. Oi, että. Täältä saa mitä me halutaan. Hei, nyt on saatava kurkuun kostuketta. Noin punapaita, niin kaveri on tämä pomo. Hoi! Miekkonen! Täällä on kaksi asiakkaita! Mitä? Mitä se merimies huutaa? Se on niin surullinen. No ei se haittaa. Se mies ole tiedätkö sen tyypin? Ja sitten harjoiteltiin jälleen Oi Helsinki-kohtausta. Pääroolien esittäjät joutuivat tanssimaan yksinään ilman kuoroa. Tämän videon jälkiosa on myös katsottavissa. Se on nimeltään 11B.